Minä olen Nuorlan Mikko ja minä olen kotoisin täältä Pohjois-Suomesta Simosta, pieneltä paikkakunnalta, jossa päätin jossain vaiheessa, että mä alan soittamaan kitaraa, koska ei täällä voi oikein muutakaan tehdä. Ja se oli ihan hyvä päätös. Mä lähdin opiskelemaan kitaransoittoa ja mä opiskelin kitaransoiton opettajaksi asti. Mä aloin soittamaan kitaraa vuonna 1998, eli 20 vuotta. Nyt on varmaan joku juhlavuosi tässä tätä videoa tehdessä. Ja mä aloin soittaa silleen, voisi sanoa, että itseoppineesti siinä mielessä, että mä otin kitaransoiton oppaan kylän kirjastosta ja opettelin lukemaan nuotteja. Sitten mä aloin käydä Nousiassa Vesan kitaratunnilla kansalaisopistossa ja Vesa opetti mua myöhemmin myös, kun mä menin Tornion konsalle. Ja itse asiassa Vesalta mä sain mun ensimmäiset opetushommatkin, koska Vesa sanoi jossain vaiheessa, että hän ei kerkeä enää, että menetkö tuonne kansalaisopistoon opettaan. Tämä tapahtui vuonna 2002, eli opetushommaakin on aika kauan tehty. Ja tosiaan Tornion konsan jälkeen mä oon käynyt sitten Oulun ammattikorkeakoulun, mistä mä valmistuin muutama vuosi sitten kitaransoito-opettajaksi. Ja mä soittelen kitaran lisäksi muitakin kielisoittimia ja laulan ja soitan kaikenlaisia bändisoittimia. Että musta on niinku aina ollut hirveän kiinnostavaa katsoa, että miten tätä ja tätä vehettä soitetaan. Eli kitarasoittimena on tosi monipuolinen soitin ja kiinnostava. Mä en sano, että se on kaikista monipuolisin, koska sitten joku sanoi, että kyllä mun soitin on monipuolisempi. Ja ehkä joku kosketinsoitin saattaa päästä samalle viivalle. Mutta kitara on sitten hauska, että sillä voi soittaa sooloja ja melodioita yksiäänisesti. Sillä voi soittaa sointuja ja sillä voi säästää. Eli pystyy tekemään monenlaisia juttuja. Ja sitten ehkä mielenkiintoista siinä on se soundimaailma, että jollekin kitara tarkoittaa semmoista akustista nailonkielistä kitaraa, semmoista kaunista klassista kitaraa tai teräskielistä akustista, millä soitellaan nuotiokomppia. Ja jollekin se tarkoittaa semmoista niin kuin aika brutaalia mättöä tuolla heavy-maailmassa esimerkiksi, että se pystyy kuulostamaan ihmiseltä ja se pystyy kuulostamaan saksofonilta ja se pystyy kuulostamaan kosketinsoittimilta ja syntikalta. Että se on mua aina kiinnostanut siinä just, että se on niin monipuolinen. Mä oon täällä musiikkikoulu Pop-opissa toinen yrittäjistä ja sen lisäksi, että mä opetan kitaran soittoa, niin mä vedän myös noita bändikursseja. Mä oon soittanut itse bändeissä oikeastaan sieltä alusta asti ja kaikenlaista musiikkia, jatsista heviin. Ja siellä on menty sillä lailla, että bändiläiset on saanut toivoa, mitä he haluaa soittaa ja mä oon yrittänyt sitten oikeastaan siinä samalla, että mä opastan niitä eri soittajia eri soittimissa, niin mä yritän puhua siitä, että minkälaista on soittaa yhdessä ja mitkä on semmosia niinku bändisoittamisen perusjuttuja, mitä on hyvä tietää, miten bändissä ollaan ja minkälaisia juttuja siihen kuuluu, siihen niin miten saadaan joku biisi vaikka svengaamaan, mitä se niinku keneltäkin vaatii. Ja meidän bändeissä ei tarvi olla virtuoosi, koska biisit valitaan aina sen mukaan, että mikä taittuu. Että kyllä mä kykenen arvioimaan siinä sitten mielestäni sen ihan hyvin, että okei, tältä ryhmältä onnistuu hienosti tämmönen musa. Ja aina voi esimerkiksi aloittelijabändissä, jos toivoo jotakin kappaletta, niin voidaan soittaa sitä helpotettu versio. Eli meidän ei tarvi soittaa sitä just niin kuin se menee levyyn. Me saadaan se kuitenkin kuulostaa hyvältä. Musiikin soittaminen, kuuntelu, musiikin harrastaminen tarjoaa valtavan määrän erilaisia elämyksiä, erilaisia tunteita ja erilaisia fiiliksiä, ystäviä, kaikenlaista toimintaa. Sitä se on tarjonnut mulle ja sitä se voi tarjota myös sulle. Mun mielestä musiikki on semmoinen juttu, mitä jokaisen kannattaisi kokeilla. Mä kyllä uskon, että mä voin auttaa sinua just löytämään semmoisen oikean oman tavan harrastaa sitä. Tervetuloa Musiikkikoulu Pop-Appiin!